No en mä ilmaiseksi lähde. Se riippuu aika paljon ohjelmasta, että ei tää kyllä ollut mikään rahasanko, mutta sitten kun tekee noita, esimerkiksi kun mä tein mun omaa ohjelmaa, niin kyllähän siitä saa ja aika vaihtelevasti, että joistain maksetaan vähän enemmän ja joistain ei ja joissain on näitä potteja, mutta en mä kyllä ilmaiseksi lähtenyt. No mun peitto on heilunut siinä Paratiisi-hotellissa. Eihän mä voin vielä paljastaa, että heiluuko se täällä, mutta niin, yhdessä ohjelmassa. Ei, että kyllä mä oon monet pettämiset antanut anteeksi ja on just syntynyt lasta suhteen aikana. Et se nyt johtuu varmaan siitä, että mä tiedän kyllä, että en mä itsekään mikään puhdas pulmunen oo. Ja Raamatussakin lukee, että pitää kaikille antaa anteeksi. Oon mä pettänyt. Ei deittailu ole niin helppoa sitten, kun on tälleen, että haluaa niin kuin hirveästi, mä en tykkää niin paljon noita suhteita tuoda esiin, koska ne aina katkee mulla vähän ajan päästä, niin mä en halua niin kuin edestakas mennä, niin sit se on vaikea tolleen piilossa olla ja sitten just kun ihmisillä on aika kovat ennakkoluulot mua kohtaan, niin ei ole helppoa ehkä löytää miestä. Tapaileminen siis on vaikeeta miesten kanssa, koska julkisuudessa sut tunnetaan. Joo, että sitten hirveästi mä haluan ainakin piilotella ja sitten ehkä ahdistun, jos tulee joku kuva jonnekin ja sitten mä haluan pakoon, niin kaatuu suhteet aika usein näihin juttuihin.